Eikö? Hyvät ystävät, aloitetaan valtuuston kokous ja aloitetaan se läsnäolijoiden ilmoittautumisella. Olkaa hyvä. Paikalla 51 valtuutettua ja poissaolosta ovat ilmoittaneet Pasi Hirvonen, Sami Ristiniemi, Sami Hohti, Katri Paatero, Tiina Montonen, Kim Soares, Mika Nikkinen, Ilari van Steen, Petri Pekkola ja samassa järjestyksessä kutsuttu Sami Kirjavainen, Matti Koski, Mikko Hauhia, Milla Tuomela, Kari Niininen, Minni Kuisma, Susanna Blomberg, Kimmo Duffa ja Seija Piipponen Pekkola. Tällä joukolla. Ja sitten pykälä 79. Kokous todetaan lailliseksi päätösvaltaiseksi. Todettu. Pöytäkirjan tarkastajat. Vuorossa valtuutetut Henri Herranen ja Juhani Hodju. Sopiiko? Sopii. Päätetty Henri Herranen ja Juhani Hodju. Sitten pykälä 78, käsittelyjärjestys. Ehdotus hyväksytään listan mukainen. Hyväksytty. Ja ensimmäisenä, voisi sanoa varsinaisena asiana, pykälä 79, laina Kymenlaakson kampuskiinteistöt Oy:lle. Ja siinä on sivulla 10 pitkä ehdotus päätösehdotukseksi. Yritän sen täällä lukea. Kaupunginvaltuusto hyväksyy 4 miljoonan euron suuruisen lainan Kymenlaakson kampuskiinteistöt Oy:lle seuraavin ehdoin. Lainan ehdot: pääoma 4 miljoonaa euroa. Laina voidaan nostaa useassa erässä vuonna 2024. Laina-aika noin 15 vuotta. Laina-aika alkaa ensimmäisen erän nostosta ja päättyy 31.12.2039. Korko kiinteä 5 vuotta plus marginaali 1%, koron tarkistus 5 vuoden välein. Koron laskentatapa 30/360. Korko maksetaan kesäkuun ja joulukuun lopussa. Lainan korko on aina vähintään 0% plus 1% marginaali. Lainan korko määritellään Kuntarahoitus Oyn Apollo-palvelusta pitkät swap-korot 5 vuotta kautta 6 kuukautta korkonoteerausosiosta. Korko vahvistetaan toisena 2 target-pankkipäivää ennen korkokauden alkua. Laina on kertalyhetteinen. Vakuuden panttauksesta tehdään erillinen panttaussitoumus. Lainan ennenaikainen takaisinmaksu on mahdollinen koron tarkistuksen yhteydessä aikaisintaan 31.12.2029. Mikäli velallinen maksaa lainaa takaisin ennenaikaisesti, on velallinen velvollinen maksamaan velan antajalle lainan uudelleenjärjestelyn kustannukset ja menetetty korkotuotto velan antajan näin vaatiessa. Kotkan kaupunki pidättää itsellään oikeuden yhdistellä Kymenlaakson kampuskiinteistöt Oy:lle annettuja samantyyppisiä lainoja suurimmaksi kokonaisuuksiksi yhdessä yhtiön kanssa sovittavalla tavalla. Vakuudeksi kaupungin myöntämälle lainalle yhtiö tarjoaa tarvittavan määrän Kotkassa sijaitsevien kiinteistöjensä vuokraoikeuteen sekä rakennettavaan kiinteistöön kohdistuvia kiinnityksiä. Vakuuden panttauksesta tehdään erillinen panttaussitoumus. Kotkan kaupunki pidättää oikeuden vaatia lisävakuuksia, jos vakuuksien arvo olennaisesti heikkenee
tai yhtiössä tehdään omistusjärjestelyjä, jotka pienentävät Kotkan kaupungin omistusosuutta. Avaan asiasta keskustelun. Riitta Klemola, ole hyvä. Matti Koski poistuu. Jäävää itse. Joo, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Me olemme joutuneet taas pakkorakoon myöntää lisälaina rakennuskustannusten noustessa ja syynä myös muun muassa puutteellinen suunnittelu. Rakennuksen hinta on huikea. Jos olisimme tienneet sen alusta alkaen, niin olisimme valinneet jotenkin toisin. Kouvola epäreilusti perääntyi lupauksistaan. Siitä voidaan olla katkeria. Tämä on huono esimerkki, on myönnettävä julkisen rakentamisen kustannusten karkaamisesta. Vaikka joku, ja varmaan olemme sitä mieltä, että tarkoitus on erinomainen ja haluamme hyvän koulun. Ja infrakaan ei tule ilmaiseksi sinne Kantasatamaan. Mutta toivotaan, että täällä sitten koulutettavat insinöörit pystyvät jatkossa tekemään kunnon suunnitelmia ja rahoituslaskelmia ja valvonta myös pelaa. Kiitoksia. Sitten Mikko Almgren, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Valtuutettu Klemola jo sanoi sen ytimen ja kaiken oleellisen. Minusta on surullista se, että näissä isoissa rakennushankkeissa me toteamme aina, että pitää antaa lisää rahaa. Varmaan iän kaiken on ollut niin, että todella toivon, että jatkossa voimme noudattaa parempaa talouskuria. Tämä on nyt jo 5. laina tälle yhtiölle tässä tapauksessa, mutta eipä nyt enempää jatketa. Kiitoksia. Sitten Pekka Posti, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kyllä me huonojen tähtien alla on tässä muutamat vuodet eletty, kun ollaan tapahtumakeskusta ja kampusta rakennettu. Kuka olisi arvannut 4 vuotta sitten, että tarvikkeet ja kaikki mahdollinen nousee huimasti. Tosi tarkoituksella tässä varmasti tapahtumakeskusta ja kampusta on rakennettu, mutta minkäs teet? Rakentaminen on melko arvaamatonta tämmöisissä tilanteissa, jos yhtiöt ja firmat menee konkurssiin ja sen jälkeen se ketjuttuu, että jokainen haluaa oman osuutensa, koska heillä menee sitten suunnitelmat pieleen. Mutta varsinainen asia on se, että minua on harmittanut melko pitkään näissä lainoissa, että Kouvola ilmoittaa, että he ei sitten osallistu näihin juttuihin. Tämä on Kotkan osuus. Kotka saa hoitaa tämän jutun. Aikoinaan me oltiin kyllä siellä Kasarminmäellä rahoittamassa Kouvolan kampusaluetta, mutta nyt Kouvola sitten on ottanut linjan, jossa he ei halua osallistua kotkalaisten rahoittamaan tai auttamaan kotkalaisten rahoitusta millään tavalla. Osakeyhtiö, jossa kotkalaiset omistaa 51% ja kouvolalaiset 49%, niin melko usein osakeyhtiössä vastataan veloista ja omaisuudesta juuri niillä osakkeiden määrillä. Se, että olisiko siellä osakassopimuksessa ja yhtiön järjestyksessä mainittu, ettei jomman kumman tarvitse osallistua, niin se olisi ehkä selkiyttänyt. En halua enää siihen ruutuun palata, mutta tulevaisuudessa, kun meistä kukaan ei enää ole täällä kertomassa, miten tämä kampuskiinteistökuvio meni, niin toivottavasti tämä ruutu saataisiin jollain tavalla kirjattua ylös, että mikä osuus on kelläkin olemassa ja mitä se tarkoittaa. En halua minkäännäköistä valtuustotoivomusta enkä muuta esittää muuta kuin halusin vaan tuoda tämän asian esille tulevaisuutta varten. Kiitos. Sitten Michael Pounds, ole hyvä.
Kiitos puheenjohtaja, valtuutetut. Niin kuin tapahtumakeskus ja tämä koulukampus, niin kun ollaan nyt näin pitkälle näissä menty, tapahtumakeskus tietysti pystyssä, niin kyllä näistä pitää viedä maaliin. Ja jos ne tarvii lainaa, niin sitten meidän pitää se laina antaa. Toki teoriassa tämähän on siis laina, eli rahathan tulee takaisin. Mutta se, mikä tässä oman valtuustokauden aikana on hypännyt silmään, että aina kun on puhuttu XAMKista, tapahtuma-areenasta ja sinne tarvitaan rahaa, niin se on vaan niin kuin, että ok, sinne laitetaan sitten rahaa, koska sitä nyt pitää vaan sinne laittaa. Mutta sitten kun puhutaan, että kouluissa tarvitaan apua, tukea, nuoret tarvitsevat apua ja tukea, niin sitten me löydetään kaikenlaiset selitykset sille, että se ei nyt vaan toimi, se ei onnistu. Niin se, että kumpaa me tässä niin kuin kiillotetaan, että meidän omaa ulkopuolelle näyttävää imagoa, vai pidetäänkö me oikeasti omista huolta, niin kuin meidän ensisijaisesti pitäisi mun mielestä tehdä. Kiitos. Kiitoksia. Sitten Antti Höyryläinen, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Erinomainen puheenvuoro valtuutettu Paunsilta äsken, yhdyn joka sanaan. Ja tässä on aikaisemmin jo tullutkin, että totta kai laina on välttämätöntä, että saadaan XAMKki maaliin niin antaa, mutta kyllähän tässä sellainen vähän lypsämisen maku on tullut, kun koko ajan annetaan. Viimeksi annettiin 6 miljoonaa, sitä ennen 8 miljoonaa ja niin edelleen. Onko tämä nyt 5. vai 6. kerta, kun lainataan rahaa tänne, niin kyllä se ihmetyttää, että miten nämä julkiset rakennukset aina karkaa niin kuin kustannukset ihan käsittämättömän kauas siitä budjetoinnista. Tai ei aina, mutta nämä räikeimmät esimerkit, mitä tässä on ollut, niin on aika hurjia. Se, että niin kuin valtuutettu Paunskin sanoi, että sitten täällä kiistellään monesti pienistä kuitenkin summista, mitä vaikkapa nyt kouluille tai mihin tahansa muuhun kunnan palveluun laitetaan, niin välillä tuntuu, että näissä lainoissa ja rakennushankkeissa niin ihmisiltä katoaa se niin kuin käsityskyky, että kun puhutaankin miljoonista, että kuinka suurista summista puhutaan, niin tuossa leikkimielisesti laskin, että jos alkaisin euron kolikoista rakentamaan tornia, että kuinka kauan kestäisi ja kuinka korkea torni tulisi, että saataisiin tuo noin 18 miljoonaa, millä on ylitetty siis se budjetti tai alkuperäinen kustannusarvio, niin joka sekunti, jos laitan yhden kolikon, niin reilu 7 kuukautta saan kasata niitä, että se 18 miljoonaa on kasassa ja se torni on noin 40 kilometriä korkea. Niin se ehkä vähän, että minkälaisista summista kuitenkin puhutaan, kun näissä budjetin ylitykset, nämä ei ole mitään pikkusummia. Kiitos. Kiitoksia. Sitten Riina Brufors, ole hyvä. Joo, kiitoksia puheenjohtaja. Olen monesta asiasta samaa mieltä kuin edellä puhujat, mutta en kaikesta. Mun mielestä tässä yksi aspekti valitettavasti on nyt näissä edellyttävissä puheenvuoroissa loistanut poissaololtaan, ja on se, että kyllä me olemme antamassa tässä kohtaa lainaa, ja kuten valtuutettu Pauns edellä sanoi, se laina on semmoinen, joka tullaan maksamaan takaisin, mutta haluaisin muistuttaa, että lainalla on myös korko, ja sen nimi on tämän kaupungin kirjanpidossa korkotuotto, joten sen takia näen ehkä vähän turhana semmoisen, että lähdemme täällä vertailemaan tätä lainanantoa näihin muihin meidän kaupungin sisäisiin talousarviomäärärahapäätöksiin. On ikävää, että yhteistyö tässä kampuksen rahoitusasiassa ei ole Kouvolan kanssa ollut mutkatonta. On ikävää, että on tapahtunut epätoivottuja käänteitä työmaavaiheessa, jonka takia nämä kustannukset on karannut. Syyt pitää toki selvittää, mutta oma näkemykseni on se, että puollan kyllä tämän 4 miljoonan lainan myöntämistä kampuskiinteistölle myös muista syistä kuin sen takia, että rakennus pitää ehdottomasti saada aikataulussa valmiiksi. Tässä tapauksessa kuitenkin vuokran tulee maksamaan joku muu kuin Kotkan kaupunki ja kotkalaiset veronmaksajat. Kiitos. Kiitoksia. Sitten Sami Virtanen, ole hyvä. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Nyt kun lähdettiin vertaamaan kampuskiinteistöjen seiniä meidän
omiin koululaisiin ja kouluihin, niin muistutan, että viimeisen 15 vuoden aikana ja lisätään seuraavat 5 vuotta vaikka tästä eteenpäin, niin olemme kyllä investoineet meidän ihan peruskouluihin merkittäviä määriä rahaa ja taitaa mennä yhteissummaltaan näiden 2 laitoksen ylikin jopa. Kiitoksia. Antti Höyryläinen, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Korjaan nyt tätä aikaisempaa, että en verrannut hankkeita sinänsä, vaan niitä suuruusluokkaa, mistä summista puhutaan, kun puhutaan miljoonista tai 10 miljoonista ja sitten toisissa keskusteluissa puhutaan tonneista, niin suuruusluokka on aivan eri, eikä välttämättä aina hahmotu. Kiitos. Kiitoksia. Ei enää enempiä puheenvuoroja, joten valtuusto päättää asian kaupunginhallituksen esityksen mukaisesti. Ja jos valtuutettu Koski on jossain siellä lähellä, niin voi astua sisään. Ja seuraava pykälä 80, kaupungin puutarhun työsuhteen muuttaminen viraksi. Ja ehdotus kuuluu: kaupunginvaltuusto päättää, että teknisten palveluiden vastuualueelle perustetaan 1.7.2024 alkaen kaupungin puutarhurin virka ja lakkautetaan kaupungin puutarhurin työsuhteiden vakanssi 30.6.2024 alkaen. Avaan asiasta keskustelun. Keskustelu päättyy, joten kaupunginhallituksen ehdotus tulee päätökseksi. Ja sitten pykälä 81, vastaus valtuustoaloitteeseen kokouskäytännön nykyaikaan. Ja siellä sellainen tekninen korjaus tuohon päätösehdotukseen, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi yllä olevan vastauksen koskien Olli Kekkosen valtuustoaloitetta kokouskäytännöt nykyaikaan, joka oli valtuustoaloitteen otsake. Avaan asiasta keskustelun. Olli Kekkonen, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja ja kiitos tästä vastauksesta. Tämähän on oikein hyvä jotain pientä. Mä sieltä toki poimiin sieltä heti kohta tietysti, että täällä suositellaan, että tiedonantokokouksia ja infoja siirrettäisiin etäkokouksiksi. Me olemme täysin samaa mieltä siitä. Mutta sitten taas toisaalta täällä lopussa puhutaan, että ei lähdetä päivittämään esimerkiksi valtuustosalin tekniikkaa, ellei käytöllä ole valtuuston selkeää tahtotilaa. Ja tätä tahtotilaa me olisin periaatteessa tällä valtuustoaloitteella halunnut ajaa, että mitä valtuusto haluaa näiden kokouksien kanssa toimittavan. Jos me kehitytään eteenpäin näissä kokouskäytännöissä, niin me jäädään jälkeen. Me oltaisiin täällä vielä, jos ei kehitystä olisi tapahtunut, niin me mentäisiin täällä vieläkin paperilistojen kanssa. Silloin niitä vastustettiin, että aletaan koneella tekemään kaikki. Minäkin vähän vastustin, mutta nykyään niin kukaan ei varmaan osaisi enää olla ilman tietokonetta. Mutta maailma muuttuu, ihmiset käy etätöissä, monet asiat hoidetaan etänä. Se on toki mukavaa kokoontua tänne, mutta mullakin on ollut semmoisia kokouksia monesti, että mä en ole päässyt paikkakunnalle etänä. Ne olisi onnistunut ihan loistavasti. Mun mielestä pitäisi alkaa ainakin kokeilemaan tuollaisten tiedonantojen ja näiden kanssa. Kiitos. Kiitoksia. Valtuutettu Minna Suomi, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Totean tähän vaan, että mielestäni aloitteessa on idea, koska itse ajattelen, että tämänkin kokouksen asialistan nähtyäni olisin toivonut, että tämä olisi voitu järjestää Teamsina tai sitten hybridinä. Kiitos. Antti Höyryläinen, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Oma mielipiteeni on se, että päätösvaltaiset kokoukset olisi aina ensisijaisesti läsnäolokokouksia, jos vain mahdollista, koska
itse ainakin pidän siitä, että se etäkokous hieman on kuitenkin etäännyttää ihmisiä toisestaan, kun puhutaan päätösasioista. Että vaikka sitten olisi vähän lyhyempikin lista, niin päätöskokoukset voisi olla läsnäolokokouksia, mutta kyllähän tämä tiedonantojen ja tämmöisten infotyyppisten kokousten osalta varmaan voisi siirtyä etään, mutta mun mielestä tässä nyt marssijärjestys pitäisi olla se, että ryhmien pitäisi valtuuston puheenjohtajiston kanssa keskustella tästä ja ajaa sitten asia sitä kautta eteenpäin, että se nyt jää tähän vaan puheeksi. Kiitos. Kiitoksia. Olli Kekkonen vielä, ole hyvä. Ihan pakko oli nyt, kun Antti otti tuon puheeksi, niin mehän ottaisin tätä puheeksi useammin tuolla ryhmänjohtajien kokouksessa, mutta kun en pääse sinne, kun ei ole etämahdollisuutta. Kiitos. Kiitoksia, ei muita puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen esitys tulee päätökseksi. Ja pykälä 82, valtuustoaloitteet. Ei ole valtuustoaloitteita, joten päätän kokouksen. Toivotan hyvää kesää.